Oikein hyvää päivää. Se on Nahka Hansakas täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään me pelataan Farming Simulator 14. Eli tuo 10 vuotta vanhaa Farming Simulatoria. Ja tosiaan ajattelen, että oho. Video missä nyt vähän yritän päästä tohon tää on vähän kuvakulma pätkii, niin palataan asiaan, kun mä vähän muokkaan asetuksia. No niin, nyt mä vähän muokkasin asetuksia, saatiin vähän tätä herkemmälle, niin, eli tosiaan tänään pelataan Farming Simulator 14. Mä ajattelin, että no voi nyt viineri. Vähän teknisiä ongelmia, mutta eiköhän ne lopu siitä, kun päästään asiaan. Niin, olin sanomassa, että tänään testataan tosiaan tätä, että millainen tää FS14 on ollut. Tää on mun mielestä ensimmäinen farmi, mikä on tullut puhelimella. Ja nyt ajattelin, että vois tehdä tästä tämmönen video, joo. Ja tosiaan huoli pois, että kyllä se Farmi 20 jatkuu. Että ei lopu mikään sarja, että mä yritän nyt vähän tehdä monipuolisempia videoita ja tarkoituksena olisi kuvata vähän harrastuksistakin videoita heti, kun tossa nyt saa kamera telinään, niin sit päästäis niihinkin hommiin. Mut joo, puidaan tää pelto ja sit lähdetään vähän tutkimaan mappia. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to No niin, nyt saatiin puitua tuo pelto ja ottakas nyt. Mihin mä pitää mennä? Kun se on vähän opettelemista, kun tää on aika herkkä tää herkkyys. Sitä mä tossa koitin alussa säätää. Pahoittelut siitä. Siinä meillä on navetta. Navetta. Joo, tosiaan tutkitaan nyt vähän tätä mappia samalla kun tänne liikenteeseen lähettiin. Saadaan ensimmäiset rahat nyt. Tässäkin nähdään tää kaasu vähän. Tässäkään näköjään, tässä ei edes näy paljon kuin tulirahaa, mutta 7 tonnia. Onks mä täältä jostain tullut? Sitä pitää tuota karttaa tässä alussa nyt auki. Joo, eli mitkäs pellot on meidän nää kaksi? Onks toi meidän? Päästäänkö me täältä?
Mehän voitais toi niittokone ostaa. 150 000 maksaisi toi rehupelto. Meillä ei siihen rahaa eikä meillä se... Ja. Meillä ei siihen varaa eikä... Meillä lehmiä vissiin tässä ei tarvi ostaakaan. Eikö tätä karttaa saa niinku isommalle? Ei varmaankaan sitten. Tuolla on joku mylly. Kauppa on tuolla. Tuolla on jotain tommoista. Eli tässä ei olekaan navetta. Joo. Kultivoidaan sitä pelto. Tää aloitetaan. Vedetään kierros ainakin. Toi rehupelto tossa kiinnostavisko se on tosiaan lähellä. Mä laitoin niinku tossa alussa näkyy niin normaalille ton tason eli rahan hankinta on niinku normaalilla kai. Puimuri vähän edessä. Mut joo. Meitsi kiittää tämän videon osalta. Kiitti kun katsoit tän. Ja muista tilata kanavaa ja tykätä videosta. Ja me nähdään ensi videossa. Se olisi moro.